Markus Grunholm, tervetuloa Palloteelle. Joo, kiitos vaan. Jaro on ilmoittanut tällä kaudella tavoitteeksi nousun Veikkausliigaan. Mikä puhuu sen puolesta, että Jaro nousisi tällä kaudella? No, jos katsoo nyt pari viime kaudessa, me on ollut mukana taistelussa melkein koko kausi. Ja ehkä se on aika nyt ottaa se viimeinen askel ja nousta takaisin Veikkausliigaan. Jaha. Miten sä kuvailisit tämän kauden Jaroa joukkueena? Mitä pelin osa-aluetta tai kentän osa-aluetta te olette vahvistaneet verrattuna viime kauteen? No, se on vaikea sanoa tällä hetkellä, kun ei ole pelattu pelejä vielä, mutta jos katsoo niin kuin yleisesti, niin ehkä keskikenttä on ehkä tullut vähän kovempi kuin viime vuonna. Onko se lukumääräisesti vai millä tavalla teidän keskikenttä poikkeaa? No, sekin, että meillä on enemmän vaihtoehtoja nyt tänä vuonna kuin viime vuonna, että voi lepää välillä ja me osaamme niinku rotaatio enemmän nyt tänä vuonna kuin viime vuonna. Joo. No, sä lukenut ykkösen ehdottomasti kokeneempiin keskikenttäpelaajia ja pelaajia noin ylipäätään. Miten sun pelaaminen on muuttunut iän myötä? No, mä oon tullut paljon rauhallisemmin ja kaikki semmoista, että mä yritän niinku ohjata peliä enemmän. Ja kun mä olin nuorempi Veikkausliigassa, mä juoksin enemmän ja halusin vaan juosta ja tehdä enemmän maaleja. Nyt mä hallitsen peliä enemmän ja kaikki semmoista. Veikkausliigan sanotaan muuttuneen taktisemmaksi sarjaksi. Onko ykkönen muuttunut taktisemmaksi? No, mä sanoin, että jalkapallo niin yleisesti on tullut paljon taktisempi ja semmoista, että kyllä se näkyy myös ykkösessä ja taso nousee koko ajan ja sitten taktisen puoli myöskin nousee. Joo. Minkälaisella jalkapallolla ykkönen voitetaan? No, se riippuu vaan joukkueesta, millaisia pelaajia sulla on joukkueessa, että kyllä sä voit pelata pitkiä ja voittaa senkin, mutta me yritämme ainakin pelata maata pitkiä ja hienoa peliä. Joo. Te tykkäätte pitää palloa. Niin, yritetään ainakin. Joo. No, minkälaisena sä näet ykkösen voimasuhteet tällä kaudella? Te olette nyt ilmoittautunut nousia kandidaateiksi. Ketkä on teidän kovimmat kilpailijat? No, kyllä mä sanoisin, että se on TPS ja KTP, joka on vahva jengi, niin kuin yleensä ne on. Joo. No, löydätkö yhtään yllättäjää sieltä? No, ei nyt tällä hetkellä ainakin. Joo. Ketä sä veikkaat putoamaan? No, se on aina vaikea yksi taso ylempi ja siksi mä ehkä Piffen ja kaikki nämä uusi joukkueet, joka on ykkösessä nyt. Se on aina vaikea. Kyllä me tiedämme myös, että ainakin Veikkausliigassa, kun meillä oli vähemmän resursseja, niin se on aina vaikea. Joo. Kiitos, Markus, ja onnea kauteen. Joo, kiitos vaan.